Lara Croft on nimi, jonka jokainen pelaaja tunnistaa. Hiljaiseloa viettänyt haudan ryövääjä tekee nyt pienimuotoisen paluun seuraavaksi arvosteltavan Anniversaryn muodossa. Herra jestas, joko siitä on niin kauan. Tomb Raiderin julkaisusta on kulunut jo 10 vuotta. Aika lentää kuin siivillä, mutta Lara Croftia vuodet ovat kohdelleet hellästi, sillä neito on edelleen lähes yhtä hehkeä ja vetreä kuin ensitapaamisen aikoihin. Tomb Raider Anniversary on vuosipäivän kunniaksi julkaistu uusinta ensimmäisestä Tomb Raiderista. Juhlan ohella uusioversion julkaisua voi perustella myös todellisilla parannuksilla. Peliä on kohennettu vaihtamalla pellin alle jylläämään toiseksi parhaan Tomb Raider-pelin The Legendin kiistämättä alkuperäistä parempi pelimoottori. Tomb Raider Anniversary ei kuitenkaan ole aivan suora yksi yhteen uusinta versio Lara Croftin ensimmäisestä seikkailusta, vaikka siltä aluksi näyttää. Peliä on laajennettu hienovaraisesti niin, että kaikki keskeiset tutut tapahtumat on säilytetty, mutta niiden ympärille on lisätty ikään kuin vaivihkaa lisää tavaraa. Kentät ovat suurin piirtein samoja, mutta niitä on laajennettu hieman ja niihin on avattu uusia reittejä. Toki myös pelin ulkoasu on hietumpi ja yksityiskohtaisempi. Ääniefektejä ja musiikkia on lisätty, mutta ne pikemminkin rikkovat tunnelman, koska nimenomaan aavemainen äänettömyys ja tiukasti säännöstelty musiikin käyttö oli yksi alkuperäisen Tomb Raiderin keskeisistä tehokeinoista. Ensimmäisen seikkailun juonen mukaisesti Laran tehtävänä on etsiä käsinsä muinaisen Sion-nimisen reliikin kaikki osat ja pelastaa maailma. Erityisesti pelin tarinan kerrontaan on tällä kertaa panostettu. Juonen koukeroita on avattu välianimaatioissa enemmän kuin ensimmäisellä kerralla, jotta seikkailun kieltämättä varsin kryptinen narratiivi aukeaisi pelaajalle hieman paremmin. Perustellusti voi tietenkin kysyä, entäs sitten? Jos tarina on jo ennestään tuttu, tarvitseeko sitä vielä vatvoa? Tomb Raider Anniversary on loppujen lopuksi hieman kuin uudet versiot vanhoista suosikkielokuvista. Värejä, yksityiskohtia, kiiltävää pintaa ja muuta tavaraa rutkasti enemmän kuin aiemmin, mutta tunnelma on vaikea parantaa, eikä Laran ensikohtaamisen fiilistä yksinkertaisesti voi kokea uudestaan. Niille, jotka ovat jo aikanaan kolunneet Tomb Raiderin läpi riittävän moneen kertaan, Anniversary ei pane esikuvansa paremmaksi. Muille sen sijaan saattaa viihdykettä riittää Laran seurassa.